Terve, terve kaikille, meikäläinen on Raitseri ja tervetuloa Black Ops 2 pariin. Meltdown on multi-team kill confirmed ja kaikkea muuta mahtavaa vastaavaa settiisikkiä sitten. Mutta hei, video tässä. Haluan näyttää tätä pelimuotoa, mikä on kyseessä, eli multitiimi. Ei perhana, siellä näkyy pisteä, mä en silti tajunnut. Elikkä multitiimi, tässä on 3 vastaan 3, eli sulla on 2 3 tiimiä vastassa ja sitten sulla on 2 kaveria sun puolella. Ja tää on ihan mielenkiintoinen, tää on ihan ensimmäisiä matseja, mitä mä tätä edes pelaan, mutta tää on ihan uusi pelimuoto sitten Black Opseihin, Call of Dutyihin. Et tämmöstä ei ole aiemmin ollut ja tää on ihan tosiaan mielenkiintoinen. Tässä on kaikennäköisiä eri noita pelimuotoja, että Kill Confirmed, Team Deathmatch, Domination Stentia. Musta tuntuu, että Domination ei kyllä oo. Älä juokse noin nopeasti, please, tuu takaisin, hei poika. Vau, toi vihollinen. Vitsit, just tästä tulee tätä, että kun on tottunut siihen, että on vaan 2 tiimiä, niin tossa oli toi, kun se ampui sitä yhtä vihua, niin mä ajattelin, että se on kaveri, mutta eihän se ollut kaveri. Ei ollut yhtään kaveri jätkä. Okei, mikäs tää on? Mä ois testannut koko asetta. Ja hei, mulla oli oikeesti... Ai tää on tämmönen ase. Niin ei jumaliste selässä. Niin, nyt puhun Ville, hyvä. Puhetta tulee suusta, se on harvinaista. Elikkä, mitä mä haluan kysyä sanoa videossa on se, että mitä te haluatte nähdä tästä pelistä? Haluatteko te nähdä jotain tiettyä pelimuotoa, pelijuttua vai mitä? Ja sanokaa se kommenteissa mielellään. Mä haluan vähän silleen spekkaa, että mitä te olisitte kiinnostunut näkemään. Ja sitten mieti, että mitä mä sitten itse teen. Ja koska mä tiedän, että sieltä tulee 2,5 miljardia zombies kommentteja, the zombies, ja niin mä sanon jo nyt suoraan, että mä teen ehkä tasan yhden... Taas! Niin, että mä teen ehkä tasan yhden zombies-videon koko pelistä. Ehkä jos tulee joskus joku ihme innostusta ja lisää, niin voi olla, että teen, mutta... Näillä näkymin vaan yhden, koska mua ei se pelimuoto kiinnosta niinku yhtään, 0%, niin mä en sen takia sitä jaksa sitten vääntääkään. Joten mä teen siitä semmoisen esittelyn tyyli What is Zombies mod in this game? Niin semmoisen tulen kyllä tekemään, mutta en sitten sen kummemmin, joten älkää pistäkö niitä kommentteja. Kiitos! Tämä on kyllähän turhaa kysyä, koska sieltä tulee kumminkin niitä kommentteja kuin 20. Tää sitä zombisia jo, miksi ei oo jo tullu? Tee! Ja sit kaikki ihan vihasii, kun mä en tee. Sori. No en ois pahoillani. En tykkää koko pelimuodosta, en pelaa sitä. Simple as that. Ja mä en jaksa pelaa sitä niin paljon, että mä oppisin siitä niin paljon. Toi on vihollinen. Et mä oppisin siitä niin paljon, että mä niinku oikeesti antaisin jotain hyödyllistä niinku kommenttia siitä pelimuodosta. Se kuoli, wow! Ei muuta, mä just täysin, että tässä on vaan 50 taposta. Jännää. Pitää saada ihan sikana tappoa, että sai suopeen. Kiitos. Ai niin joo, totta, koska täkeistä saa 100. Tididi. Tossa oli vihollinen. Ja tuolla on kans vihollinen. Tuolla, mut mä en halua haastaa sitä, koska se pistää mua turpaa. Mut mennään oikeesti täältä, koska me osataan kiertää. Tässä pelissä on semmonen asia kuin kiertoreitit. No niin, täältä. Jes, mutta kumminkin, teillä on varmasti jotain ideoita, mitä te olette miettineet, että olisi hauska nähdä, niin antakaa tulla. Nyt saatte keksiä, koska mä ihan oikeasti tulen hyödyntämään teidän ideoita, koska mä tiedän, että tänne ideoita, se on se, mitä te haluatte tehdä, tai nähdä. Mutta otetaan kumminkin sillä varauksella, että jos mä en tykkää ideasta, niin se on veto-oikeus meikäläisellä. Sorppa, tää ei ole demokratia. Bua-ha-ha-ha. Wow, tossa on... No, perhana. No niin. Yes! Ja nyt mennään oikein tämä ja mennään piiloon ja sitten tuot tulee selästä yksi. Mitä mä ajattelin, että toi on eri kulmassa toi auto? Mä ajattelin, että mua ei olisi näkynyt sieltä. Ah, care package, kiitos. Pistää se vaikka tohon keskelle, että on mahdollisimman vaikeeta. No en mä jaksa mennä nyt tonne noin, vaikka siellä vihollinen onkin. Mutta no mennään oikeassa nyt tässä välissä, onhan meillä aika. Onhan meillä tässä nyt aika. No selässä. Häh? Mistä se tuli? No siellä se mun kerpäkitsi on. Ei kyllä nyt ollu yhtään aikaa. Voi huo, joku vielä vaihtis. Ei terve. No onneks mä saan tapa. Ai. No nyt. Huos, tapa mun omalla kerpäkitsillä. Perkeä. Eikö eipähän muuten ollutkaan. Oikeesti. Nyt näitä kuolemia. Hei, mä saan ton takaisin.
Jei! Okei, okay, ja tuolla on tuommoinen helikopteri. Mut tossa on... Wow. Mä olisin halunnut sun carepackit sen. No niin, nyt jotain puhetta. Mä taas on ihan hiljaa, kun mä en osaa puhua samaa. Kun mä pelaan, niin mä puolustin muuta vähän kaveriin. Nätisti. Äläpä yritä. Jes, ei saanut sitä. Nättiä. Itto, siitä sai paljon pisteitä. Toi on muuten kyllä nyt taas äärimmäisen hyvä juttu, kun toi on toi score-striikki. Että kaikki noi striikit saa pisteillä. Ja nyt oikeesti niinku ihmisillä on jotain järkeä sottaa tota... noita tägejä tässä, koska niitä ei ikinä kukaan ottanut, kun kaikki halusit on Moabi ja sitten tää oli semmoinen niin Moabi tota pelimuoto, että ei mitään järkeä huhoi saanut silloin toi. Nyt mä hinaan itelleni tän, ei 10 sekkaa aikaa, voi harmii. Ei, se oli oma. Okei. Yksi vihollinen vielä, yksi, ei. Wow! Voitti, 60, joo voitti, jes, 66, 36, vitsi toi outo koko kolme. Ei huo. Mitä mä sain vikan tapo? Nice. Siinä meikällä on vaan hiero vielä. Mitä, eikö tän jälkeen oikeesti tullut yhtään tapo? Eikö niin, kun se tulee voittajatiimiltä. Okei. Älkää huutako. 17, 9, 13, 3 ja kesken matsin tulin. Kukaan lyhyt video tää oli, kun myös mietin, että pitäisikö mun pitää toinen tästä. Secondary gunfire. Take your second attachment for your second weapon. Awesome. Ja kaikkea muuta kamaa sieltä. Katsotaan, mitähän siellä olisi. Mitähän nää äänestää. Kill confirmed, näyttäisi olevan aika vahvasti. No okei, siellä on näköjään pelaajat jo lähtenyt meneen, niin ehkä mekin suljetaan tältä erää. Se oli varmaan aika lyhyt video kyllä oikeasti. No ja sama. No niin, mutta se oli lyhyt video. Tulee uutta huomenna. Huomenna pitäisi tulla kaksi. Toinen ainakin Black Opsia, mutta jes, hyvä, moro.